Mä oon Lassi ja mä tuun tällä videolla kertoa, kuinka yksinkertainen ja helppo meidän boosteri on ottaa käyttöön. Kun sä oot yhdessä meidän myyjän kanssa käynyt läpi sun tarpeet, niin me ei jätetä missään vaiheessa asiakasta yksin. Me tullaan rakentamaan tää yhdessä just sun kanssa, just sun toimintaa ja tarpeita tukevaksi. Mistä meidän chatbot sit lukee ne tiedot? Se lukee 2 eri paikasta. Se lukee sun verkkosivulla olevasta datasta kaiken mahdollisen ja osaa sit keskustella asiakkaan omalla äidinkielellään juuri semmoitteella kielellä ja vastauksella, mitä te olette senkaan määrittäneet. Se pystytään myös luomaan PDF:ien avulla ja kouluttamaan PDF:istä. Meillä on myös WhatsApp-integraatio, eli suoraa keskustelua voidaan tekoälyltä siirtää myös ihmiselle. Meillä on mahdollista myös ottaa ota-yhteyttä lomakkeita, mitä voidaan rakentaa just teidän verkkosivulle tarpeiden mukaan. Meidän tapa toimia ei ole sellainen, että me myydään meidän järjestelmä ja katsotaan sen jälkeen, vaan me toimitaan koko meidän asiakkuuden ajan yhdessä meidän asiakkaiden kanssa ja pidetään optimointipalavereita aina tarpeen tullen. Eli ota yhteyttä meidän myyntiin, niin ruvetaan suunnittelemaan sulle käyttöönottoa.